Järjestelyvastuussa ovat Haapajärven, Iisalmen, Kajaanin, Kestilän, Kiuruveden, Kärsämäen, Pielaveden, Pulkkilan, Pyhäjärven, Pyhännän, Vaalan ja Vuolijoen rauhan yhdistykset. Saamme iloita siitä, että te, veljet ja sisaret, näistä rauhan yhdistyksistä olette halunneet tulla järjestämään Reisjärvelle maakunnallisia kesäseuroja. Sydämellinen kiitos työstänne, mitä olette jo tehneet ja mitä totisesti teette vielä näiden päivien aikana. Usko rakkauden kautta tekee työtä, ja nyt on teidän vuoronne palvella. Suuret kesäjuhlat, kesäseurat ovat mahdolliset vain yhteisen työn kautta, talkootyön kautta, jossa vuorollaan Jumalan lapset palvelevat seurajärjestelyjä.